Moi kaikki, Lumikoira taas täällä. Ja tänään mä haluaisin varoittaa teitä feikkipetsureista. Eli nyt mä näytän, miltä ne näyttää. Eli esimerkiksi mun kissa. Tän silmät on kyllä vähän pilalla. Mut joo, sellainen. Sitten on tämmönen koira. Sitten on tämmönen koala. Tämmönen lintu. Sitten on tämmönen stutsi. Sitten on tämmönen fletti. Ja sitten on tämmönen husky. Ja sitten tämmönen chihuahua. Sitten on tämmönen koira. Tää ei kyllä näytä feikiltä, mutta on. Tän päänsä irti. Kaikilla oikeastaan saa. Ja sit saa takaisin. Ja sitten on tämmöinen feikki, tällainen saksanpaimen koira. Ja oikein näyttää tältä, että aito. Ja sen pää heiluu, mutta tän ei. Ja sit täällä on mitään merkkejä. Mut sit täällä on. Ja sitten on tämmönen mökkä. Senkään pää ei heilu minkään. Tein semmosen feikkipetsurin. Pää ei heilu. Sitten on tämmönen feikkikokkeri. Ja tää on aito. Ja tää on feikki. Mä tilasin joskus näitä 20 kappaletta eBaysta ja silloin mä en tiennyt vielä feikkipetsureista mitään. Ja ne oli niin edullisia, että sit mun äiti lupasi ostaa ne ja sit kävi näin, että ne oli feikkejä. Mut näissä on yksi kiva juttu, että sit kun sä irrotat näiden pää, niin sä otat tänne toisten eläimiä. Aika kivan näköinen. Nyt se meni vähän liian alas. Mäykkäkokkeri. Chihuahua-lintu. Joo, siinä oli kaikki tällä päivältä. Moikka!